Olipa kerran pariskunta nimeltä Jutta Schneider ja Anssi Nieminen. Jutta Schneider oli saksalainen opiskelijatyttö. Hänellä oli tummanpunainen tukka ja paksut kulmakarvat. Jutta Schneider asui Suomessa ja hän opiskeli suomea. Anssi Nieminen oli juoppo ja kommunisti. Hän työskenteli vankilavartijana ja käytti nuuskaa. Hänellä oli paksut mustat hiukset. Anssi vihaa oravia, koska häntä oli purrut vesikauhuinen orava lapsena. Kerran Anssi ja Jutta olivat kahvilassa. He joivat kahvia ja osoittelivat ihmisiä. Yhtäkkiä Anssi sanoi: "Jutta, me voitais joskus hankkia Karilta vähän ekstaasia, se on nääs tuonut sitä vittulatauksen Latviasta." Jutta sanoi: "Hei Anssi, senkin sisään kasvanut narkomaani, meillä ei ole rahaa tuollaisiin huvituksiin. Sitä paitsi minun täytyy kohta mennä työnväen talolle kokoukseen, vittu." Anssi sanoi: "No vittu, joskus toistesit, muuten meen annankaan, se on aikamoinen imuri ekstaasin suhteen." Yhtäkkiä kadun vastapuolella kuului ammuskelua. Jutta ja Anssi näkivät, kuinka arviolta 74-vuotias mummo kaatui maahan samalla kuin veri lensi suusta. Anssi sanoi: "Hei vittu, mä tiedän yhden tyypin, joka myy tollasia aseita", samalla kun hän katseli asettaa, jota ampuja piti kädessään. Sitten Jutta tokaisi: "Mehän voitais narauttaa se tyyppi, me saatais varmaan joku palkkio siitä." Anssi piti tätä vitsinä, joten hän lappasi uudet nuuskat huuleen ja sanoi: "Tule Jutta, mennään kattoo, kun romanit kerjää keskustassa." Keskustassa Anssi sanoi Jutalle: "Kato, toi sanoo, et excuse me, I need some money." Samalla heidän takaa kuului toinen laukaus samana päivänä. Jutta ja Anssi näkivät, kuinka mummo taas kaatui ja veri lensi suusta kuin sateenkaari, kun Rainbow Dash Eiku en kirjoittanut ota. Jutta sanoi: "Hei, seurataan tuota ampujaa, hän näyttää jotenkin tutulta." Niinpä Jutta ja Anssi, joka oli ottanut liikaa nuuskaa, jahtasivat ampujaa. Jutta ja Anssi juoksivat jonkin aikaa ampujan perässä, kunnes ampuja hyppäsi metron portaita alas ja kuoli. Jutta käänsi ampujan ruumiin, jotta hän näkisi ampujan kasvot. Jutta häkeltyi totuudesta. Jutta huusi: "Sehän oli Nuuska Muikkunen." Nuuska Muikkunen muuttui yhtäkkiä nuuskapilveksi, joka tukehdutti Anssin. Jutta kuoli masennukseen. Loppu.